Hei vaan kaikki Flash Newsin katsojat, ja nyt on sitten koulukin tältä vuodelta ohi ja kesätöissäkin ollaan ja sielläkin on niin pirun raskasta, että päätin lähteä vähän rentoutumaan ja nyt olen sitten katsastamassa juhannuspaikkoja täällä Rihtniemen nokassa. Täytyy nyt katsoa, että miltä tämä vaikuttaa, että jos sitten juhannuksena tulisit pitämään tänne sellaiset rankemman puoleiset bileet. Mutta mennään nyt kuitenkin ensin vähän tuonne Kourereppäin eli kaupunkiin päin. Ja siellä valkoisen talon saaneet nuoret ovat sitten vähän remontoineet sitä ja katsotaan, mitä heille nykyään kuuluu. Täällä sitä jälleen ollaan valkoisen talon edessä ja kuten huomaatte, toimittajat ovat vaihtuneet sitten viime näkemän. Mutta mitä valkoisen talo sitten kuuluu? No, Kourajärveläiset nuoret saivat tämän haltuunsa vapun jälkeen ja siitä asti tätä ollaan sitten kunnostettu. Ja nyt tällä hetkellä alakerta alkaa olla valmis ja yläkertaa ruvetaan kunnostamaan sitten vähän muutaman viikon päästä. Mutta käydään katsomassa sisällä, mitä on tapahtunut sitten viime näkemän. Tässä vieressä sitten Marko Kerän, sä oot ollut alusta asti täällä mukana. Kun te olette ruvenneet remontoimaan, mistä on taattu kaikki tarvikkeet ja nuo, millä on voitu tehdä tätä sisustaa ja muuta, maalata seiniä? No tää meidän, ketä me mustikapallut pitistä, niin se on hommannut meistä Riia. Kaikki tarvikkeet tänne. On myöskin, entäs nämä kalusteet, onko niitä saatu jossain lahjoituksina vai olette ostanut itse? Ne kalusteet, niin me kerättiin, tai lähetettiin lappu ihmisille postilaatikoihin ja ne sitten sanoistua lähettivän niistä nimekkä, ne on lahjoitettava meille. Jumala! Eikä toi ei ole kuin noin punainen. En tiedä. Menitkö läpi? Vittu, mä lähdin tuohon kamerun. Nää on maalattu aika tällä keväisin värein. Onko naiset saanut päättää, millä väreillä maalataan tämä talo? Joo, Riia ja nämä niin katto värikartta sen mukaan, että maalattiin sitten nyt huoneen. Tuolla on kuulemma vessassa aika hyvät räikeät värit, että olette ne saanut ihan itse määrätä. Joo, ne pojat päättivät niistä väreistä, kun ne toivat kotoa niitä maaleja. Miten yleensä täällä on tämä työjako, että kuka tekee mitä, että onko se tarkkaan määrätty vai vaihteleeko se vai mitä? Onko tämä kaikki mukana ollut tässä remontoimisessa? Kaikki tekee. Onko myöskin semmoisia työjohtajia, että vanhemmat johtaa ja nuoremmat niinku tekee mitä käsketään? Välillä on silleen. Vanhemmat sanoo mitä nuoremmat tekee. Tuon yläkertaan tulos 16-vuotiaiden tilaa. Koska sitä aletaan kunnostamaan? No nyt sitä on vähän kunnostettu, mutta se on vielä kesken. En mä tiedä milloin se valmiiksi tulee. Thank you.
No niin, tässä on Vallin Tomi. Sä oot valvojana täällä Valkoistalossa. Miten tää valvonta sujuu? Onko täällä mitään rähinneitä ollut? Ei ollut mitään sellaisia vaikeuksia. Ihan hyvin on mennyt. Onko tää rankka homma? Sä näytät siltä, että sä oot just herännyt. Et onko tää kovinkin rankka homma valvoa tämmöstä isoa porukkaa? On se tietysti. Tässä menee kyllä ihan sillai puhki. Joutuu tuolla kiertelemään. Ja... on vähän semmoista pientä porukkaa, niin ne mesoo. Ja... se pistää sitten sillai niinku puhki. Kuinka paljon tää porukka käy suurin piirtein iltasi? Semmoset 3-50. Onko nää pelkästään kourujärveläisnuoria vai onko tää myös muista alueista Raumaa? Pääasiassa on kourujärveläisiä. Miten tämä on auki tämä talo? Et onko tää ihan aamu varhaisesta ilta myöhään? Se aukee nyt 12 tällä kesälomalla. Meneekin 10 ja lauantaissa on 12 auki. Ja porukka jaksaa olla täällä aamusta iltaan? Juu, kyllä porukka riittää. Kuinka usein sä käyt täällä Valkoisessa talossa? Joka päivä. Mitä sun homma kuuluu? Et oleskeletko sä vai mitä sä teet täällä päivissä ja iltaisin? No pelata pingistä ja lueta lehtiä ja jutella ja oleskella. Onko tää oleskelu niinku tällainen porukan pääasia, mikä täällä käy? Vai haluatko kaikki valtaamaan heti pingispöytään ja vastaavaa? No osa lukee ja osa on pelaamassa pingistä ja joskus käydään tuossa pelaamassa pesäpalloa ja semmoista. Tääkkä on aika tällainen eri-ikäistä porukkaa. Mikä on niinku tää ikäjakauma tää? No... täällä on noin 7- ja 8-luokkalaisia aika paljon ensin yhdessä ja sit tulee sensi nyt 9 päästyy, niitä on sellaiset vielä vanhempien kanssa siellä yhdessä. Kyllä se vähän jakautuu sillä, mutta kyllä se siinä menee. Aloitko aina täällä ihan ilta myöhään vai lähdetkö aikaisemmin pois? Ei, kyllä täällä ihan loppuasta ollaan. Miten yleensä, onko täällä tullut uusi kavere, käykö täällä muustakin kuin Kourujärven alueelta porukkaa? No ei täällä kyllä pahemmin muualta käy kuin Kourujärveltä. Tuttuja on kaiken. Onneksi täällä löytyy vähän tyttöjäkin. Kumpi tää käy muuten enemmän, tyttöjä vai poikia? Poiki. Mistä se mahtaa johtua? Joo, en tiedä. Miten, onko tää tyttöjen hommailu täällä samanlaista lötköttelyä kuin näiden poikienkin? No. Joudutteko te siivoamaan myös? Joo, odotan myös. Siivota varmaan enemmän tai sillä en mä tiedä. Poikia ei saa niin helposti siivoamaan? Ne. Kuinka usein muuten tää siivotaan, että onko tää ihan joka viikkoinen? Mä en osaa sanoa. Silloin joskus lakastako vähän likasta. Vähän joka päivä. Tuolla on aika kovat säännöt, ettei kenkien kanssa ja niin edelleen sisälle. Et onko näiden kanssa tullut mitään ongelmia? Ne ei ole mitään tullut. Miten olette kanssa täällä aamu myöhäisestä? Eikö aamu aikaisesta ilta myöhäisen? En mä oo, kyllä mä tulen iltasi vasta. Mä tulen välillä aamulla ja sitten välillä mä tulen joskus päivää. Tutta! Ja sitten seuraavaksi käydään katsomaan, mitä muut nuoret tekevät juhannuksena. Etsivätkö hekin lähikauppoja? Mitä sä aiot tehdä nyt juhannuksena, mikä on viikon päästä? Mä luulen, että mä ainakin menen myöskin vanhemman pakottamaan, kai siis sitten täytyy mennä viettämään juhannusta. No mihin sä haluaisit mennä? No en mä nyt tiedä kavereita kanssa, ehkä saari olisi tietysti mahdollisimman kauas vanhemmista. No entäs sä, mitä sä aiot tehdä? Mä menen varmaan tuon myöskin kanssa. Oletko sä aina joka juhannus ollut siellä mökillä? Ei. Oletko sä saaressa ollut koskaan? Ei kun olen ollut jo. Onkohan tää, mitä luulet, onko kaupungilla meininkiä vai onko kaikki raumalaiset lähtenyt jonnekin pois kaupungista juhannuksena? Musta tuntuu, että kaikki nuoret on ainakin jossain saaresta. Tuskin täällä kettä liikkuu. Miten sä yleensä olet, että osaavatko raumalaiset viettää kunnon juhannusjuhlia? No kyllä varmaan jotkut, mutta en mä usko, että kaikki on. Joo, sen saa ainakin muuttanutkin tänne, ei ne tiennyt sillä lailla. Ainakaan raumalaiset tapaa. Varmaan osaa niin hyvin viettää. Joo. Mä kierrän ympäri Suomea varmaan. Ympäri Suomea? Mitä sä siellä teet? Eikö Rauma enää kiinnosta? Rauman saarista esimerkiksi? Jaankaan kiinnosta. Missä sä yleensä olet ollut ennen juhannuksena, ennen tätä vuotta? Saarissa.
Eikö saari enää kiinnosta? Onko se aina niin kamala ilma, ettei siellä vitsi olla? No eikö niin kuiva sakki, ettei siellä vitsi olla? No mitä sä ajat? Menetkö sä kanssa Suomeen kiertämään vai? En. En tiedä mitä teen. Et tiedä lainkaan mitä teet. Mitä sä yleensä oot juhannukset tehnyt? Ollut saaressa. Mä? Täällä. Ja palvelut täällä. No onko siellä yleensä valinnut semmoinen saaren, tai oletko sä valinnut semmoinen saaren, missä on paljon porukkaa, tuttavia, vai menetkö sä jonkun ihan pienen porukan kanssa jonnekin? No siellä on yleensä ollut paljon porukkaa. Millainen meininki on ollut yleensä siellä saaressa? Kuivaa, niin kuin raumalaisten kanssa yleensäkin. Mitä Juha sä aiot tehdä juhannuksena? No saareen ajattelin mennä. Onko tämä tämmönen, aiotko vettä rauhallisen juhannuksen vai tämmönen näin ehkä jonkin muunlaisen? No voi olla, että se on jonkin muunlainen sitten. Oletko sä aina ollut saaressa tai jo monta kertaa ollut saaressa juhannuksen? No kyllä tässä nyt, no ainakin toista tai kolmatta kertaa. Mitä sä luulet, että on kaupungissa minkälaista menoa juhannuspäivinä tai aattona? Vai onko kaikki lähtenyt saareen ja mökille? Kyllä mä luulen, että kaupungillakin joku on. No ei ole ihan varma, että luultavasti mennään saareen. Saareen? Niin. Tuonne Raumasaaristoon vai jonnekin muualle? Joo, luultavasti, kun ensiksi mennään lähteä Virroille. No mitä, oletko sä aina ollut saaressa vai onko tää ihan yleinen tapa, että sä menet saareen joka juhannus vai? Oletko sä ollut kaupungilla tai mummon mökillä? No aika usein olen kyllä saarissa mökillä ollut, että siis se on mennyt. No mitäs sä aiot tähän juhannuksena? Kreetalla. Kreetalla lomailemassa? No. No olette aina juhannuksen. Ei. Mitä sä yleensä sit juhannukset teet, jos sä oot missään ulkomailla? No mä olen kavereiden kanssa ja olen kaupungilla. Ja... Onko kaupungilla yleensä ollut menoa juhannusaattona tai juhannuspäivinä? Yleensäkin. Ettei kaikki ole sentään lähtenyt saareen lomailemaan? Jotkut ja jotkut ei. No mitä sä aiot tehdä juhannuksena? Veljen mökillä. Ihan, oletko sä joka vuonna ollut siellä? Tai jokaisena vuonna? En. Mitä sä muuten olet sitten tehnyt? Olen ollut kaikki kavereiden kanssa. Onko ollut hyvä meininkään juhannuksena? Joo. Vaikka on ollut huonot ilmat. Miten tämä meininki löytyy? Löytyykö siitä kaveriporukasta yleensä? Joo, ja muistakin ihmisistä. Mä suunnittelen, että mä mökille menisin, että ei ole mitään semmoista enempää suunnitelmia. Niin että ei esimerkiksi saareikaan mene? Saaressa on mökki kyllä, että sinne. Niin, mutta niin kuin kaveriporukka kanssa? Ei ole semmoista. No, miten tämä hyvä juhannusmeininki syntyy sitten yleensä? Se riippuu tietysti vähän seurastakin, että en tiedä. No sä oot sitten tästä lopuksi, Gallupin haastattelun lopuksi, niin lähetä kaikille haluamisille terveisiä, juhannusterveisiä. No, ei kenellekään erityisesti, mutta kaikille tutuille vaan, että silleen. Miten sun mielestä löytyy semmonen hyvä juhannusmeininki yleensä juhannuksella? No, kaveritten kanssa mökillä tai jossain muualla. Ko Raumalla. Mitä sä yleensä luulet, onko Raumalla minkälaista meininkiä sitten tällä juhannusaattona, juhannuspäivinä? Tää kaupungilla ihan. Ei varmaankaan. Kaikki on lähtenyt jonnekin saareen ja niin. Niin just silleen. Oletko sä ollut saaressa yleensä aina juhannuksena? Joka vuosi. No, lähetä säkin nyt sit lopuksi terveisiä kaikille tutuille. No kaikille Leino Juhalle ja Jussille ja kaikille kavereille muutenkin. No mitä sä aiot tehdä juhannuksena? En paljon mitään. En tiedä vielä. Miten sä luulet, että yleensä tämä juhannusmeininki syntyy? Hyvä juhannusmeininki. Alkossa kai syntyy. En mä sitten. Mistä syntyy? Oletko sä yleensä ollut saaressa vai missä sä yleensä juhannuksen ollut? Naantalis. Naantalis, selvä. No säkin sä oot sit, kun sä oot tämmönen tapa, että lähetä terveisiin, niin lähetä säkin nyt terveisiin sitten kaikille tutuille. Ei paljon lappaa. Selvä, kiitos. No niin, ja nyt sitten Flash News lähenee jälleen loppuaan ja Rihtniemikin tuli sekattua. Mutta nyt täytyy sitten vaan harjoitella enää tätä makkarapaistoa juhannusta varten. Mä voisin selittää sen verran tästä makkarapaistosta, että makkaran kuuluisi olla grillauksen jälkeen tämmöinen toffeen ruskea, sitten vähän tuommoista mustaa, että siitä näkisi, että se on ollut grillattu tai grillissä. Ja sitten muuten,
kun te varmaan järjestätte kaikkia saarireissuja tuolla juhannuksena, niin kirjoitelkaapa niistä tänne toimitukseen, että mitä siellä oikein tapahtui ja mitä te teitte. Ja muutenkin, jos kesän aikana tapahtuu jotain jännää, niin kirjoittakaa tänne. Ja Flash News palailee jälleen toivottavasti 2 viikon päästä kuvaruutuihin. Saan nähdä, mitä juhannuksena tapahtuu, että ollaanko vielä hengissä sen jälkeen. Ja sitten ei, kun makkara on paistettu, niin ei auta muuta kuin sitten, kun ruveta syömään sitä, sillä ei sitä kauan tuossa jaksa katsoa. Ja muuten kahtaen vaihda, toinen on juhannusmakkara ja toinen on tämä Flash News-ohjelma. Että ei muuta kuin moi! Kiitoksia seurastanne, hyvät katsojat. Tapaamme jälleen lauantaina. Siihen asti moi!